Tervetuloa tähän webinaarisarjaan, jossa käsitellään laitteisiin liittyviä riskejä, elinkaariasioita ja kuinka näitä hallita kustannustehokkaasti. Ja ensimmäinen osa on tämä minun alueeni, eli katkaisija uusinnat ja koeistolaajennukset näissä vanhoissa Strömbergin koeistoissa. Ja jos aloitetaan täältä vanhemmasta Strömbergin historiasta, niin ensimmäisenä tulee nämä Meke- ja Meka-sukupolven koeistot. Ja ne on tuolla 60-luvun lopusta 70-luvun loppuun ollut valmistettu Vaasan päässä. Ja näissä koeistoissa turvallisuustaso ei vielä ollut kovin korkealla tasolla. Sen ajan standardin vaatimuksissa ei vaadittu esimerkiksi kiinteitä rakenteita, niin käytännössä näissä oli hyvinkin avoimet kiskosilta rakenteet. Mutta oli kuitenkin ulosvedettäviä ratkaisuja kiinteiden lisäksi, eli mekakoeisto on kiinteästi katkaisija ja liitetty kennon puolelle, ja meketyypissä on ulosvedettävät rakenteet. Ja seuraava sukupolvi on mete- ja meta-sukupolvi, joka on tässä keskimmäisessä kuvassa. Ja näissä sitten oli jo kennokoteloitu rakenne, eli oli päästy näistä avoimista rakenteista eroon. Ja siirtolaitemekanismilla voitiin mete-tyyppistä katkaisia vetää ulos, ja näissä kummassakin mete- ja metasarjassa, tässä edellisessä vanhemmassa sarjassa, niin katkaisijatyyppinä oli vähän yli katkaisijat. Osa, niin sanotusti osa sarjasta puhutaan. Hyvin yleisesti Suomessa sähkölaitospuolella teollisuuden käytössä. Vielä tänäkin päivänä tavataan kiinteistöistä, sähkölaitoksista, teollisuuden puolesta, voimalaitoskäytöstäkin jopa. Ja mekapuolen ehkä voisi sanoa, että siellä on tapahtunut enemmän niin kuin uusintaa, koko koeistoja on uusittu, mutta mete- ja metapuolella löytyy vielä hyvin, hyvin paljon olemassa olevia koeistoja. Ja viimeisimpänä sitten uudempana Strömbergin ajan koeistona, mitä Vaasassa rakennettiin, niin oli tämä MH-koeisto. Sitä tehtiin tuonne 2000-luvun alku, 2002 tarkemmin ottaen taitaa olla se vuosi, kun virallinen sarjatuotanto on loppunut. Mutta tässähän on saatavilla jatkokennoja vielä ihan täysin, eli koeistua, vanhaa koeistua on jatkettavissa uusilla kennoilla. Ne on käytännössä ihan vastaavia kuin nuo alkuperäiset rakenteet. Suurin muutos, mitä on tapahtunut tässä lähivuosina, on tällä koskien lähinnä näitä katkaisia asioita, eli siitä tullaan tässä myöhemmin tarkemmin käymään läpi, että näiden elinkaarissa on tapahtunut hyvin paljon ja tulee tapahtumaan lähivuosien aikana. Ja katkaisia sovitteista, tuossa on kerrottu, että mikä tämä katkaisia sovite on, niin me voidaan puhua, että meidän vakio standardi katkaisija, olkoon se SF6 kaasukatkaisija tai VD4 katkaisija, niin se sovitetaan tähän vanhaan koeistoon yhteensopivaksi niin, että sinne kennon puolelle ei lähtökohtaisesti tarvitse tehdä muutoksia. Ja katkaisijalla saavutetaan tietenkin turvallisuustaso ihan tämän päivän tasolla. Esimerkiksi MH-koeistossa voidaan puhua jo tämän päivän standardien vaatimustason täyttämisestä. Ja samoin vanhojen koeistojen osalta myös, niin meillä on 3D-perusteinen suunnittelu, jossa me otetaan huomioon näissä katkaisijasovitteiden kehitysvaiheissa näitä turvallisuusasioita entistä enemmän. Ja samalla on tottahan toki, kun meillä on VD4 esimerkiksi tyhjomalli, niin päästään eroon näistä SF6-kaasun haasteista. Ja uudella sovitteella me saadaan täys varaosa- ja huoltotuki. Ja riippuen vähän koeistomallista, niin tuo käyttöönottoaika, kun vaihdetaan katkaisusovite uudestaan koeiston käyttöön, niin se on hyvinkin lyhyt. Ulosvedettävissä se on, voidaan puhua koestuksesta riippuen 15 minuutista puoleen tuntiin, mutta kiinteissä totta kai sitten puhutaan huomattavasti pidemmistä ajoista, mutta ne on silti kuitenkin tunneista puhuttavia, ei niin kuin viikoista tai päivistä, kuukausista jopa, jos jostakin koeiston vahinkoja on esimerkiksi sattunut, niin niihin verrattuna onkin hyvin lyhkäisiä keskeytysajat. Ja lähtökohtaisesti tosin mitään kaapelointimuutoksia pienintä puolelle ja
keskiennätepuolelle ei tarvita tehdä. Ja tarkennukset näistä megakoestosta näkyy tuossa oikealla puolevassa sivuleikkauskuvasta, että millainen tyyppi tämä vähäöljy katkaisi ja kuinka se on ollut liitettynä kennoon ja koestoon. Tuossa nyt on yksi esimerkki kuva liitostavasta. Ja näistä koestossa on osa Matti Niilo ja osa Otto-tyyppi. Ja osa Matti on täältä pikkuvirtaisen 800 amperia, Niilo 1250 ja Otto 1600. Siitä nuo kirjaa yhdistelmät tarkoittaa tällä Strömberi-koodikielellä. Ja suurvirtaisiakin ratkaisuja löytyy näistä megakoestosta. Se on ollut Spehet-Sultzin aikainen katkaisijan sovite, mikä on sitten silloin sovitettu näihin koestoihin. Ja niihinkin meiltä löytyy katkaisijan soviten ratkaisuja. Ja käytännössä nämä on vähän ylitekniikkaa ollut kaikki. Ja miltä se uusi sovite tulee näyttämään sitten, kun se vaihdetaan sinne kennon sisälle, niin layout-kuvasta voidaan nähdä, että me voidaan hyväksi käyttää näitä vanhoja katkaisijan liitospisteitä, mistä me voidaan jatkaa tavallaan sitä. Siihen tulee yksi ylimääräinen liitospaikka, mutta se pienemmissä virroissa sillä ei ole niin merkitystä. Ja suuremmilla virroilla me voidaan rakentaa tuo iskotus tuonne erottimelle ja mittamuuntajille kokonaan sitten uudestaan. Ja valmiita kiskosarjoja löytyy, meillä on mittakuvat olemassa, me voidaan hyödyntää niitä, niin valmiilla kiskosarjoilla voidaan tehdä tällaisia, voi sanoa, että valmiita pakettitoimituksia, missä on hyvin kaikki sisältyvät osat, mitä tarvitaan siihen koeeston saattamisessa käyttökuntoon näillä uusilla katkaisensovitteilla. Ja tavoitteena on saada täysin mekaaninen ja sähköinen yhteensopivuus. Kiinteissähän se on vähän haasteellisempi silloin, jos mennään vanhempia, koska siellä on aika monen tyyppistä rakennetta olemassa, monen tyyppistä kennua ja muuta. Ja pitää muistaa kuitenkin se, että näissä vanhassa koestoissa on se hyvä puoli valmistajalle sekä asennuspuolelle, että niissä on aika hyvin tilaa. Eli se tulee harvemmin vastaan. Elikkä siellä me pystytään sitten kuitenkin työskentelemään asennusmielessä aika hyvin ja ilmavälit saadaan täyttymään ISE:n mukaisesti, koska kaikki meidän katkaisesovitteet on suunniteltu ISE-standardin mukaisesti sillä tavalla, että niissä on otettu huomioon nämä poikkipinta-asiat, ilmavälit ja mekaaniset lukitukset ja tämmöiset. Ja A-vaunussa niissä versioissa, missä on käytössä nämä vanhat ensiöreleet tai nämä vanhat vähäöljyt, missä on käytössä ensiöreleet, niin voidaan nyt sitten vaihtaa uusi A-vaunu tilalle, niin näitähän tapauksia on erityisesti kiinteistöjen puolella, kauppakeskuksissa ja tämmöisissä käytössä hyvinkin paljon, teollisuudessa vähemmän. Ja siihen meiltä löytyy pakettiratkaisu, jossa me integroidaan suojarele ja katkaisija yhteen pakettiin. Ja se mittaus tehdään sensoritekniikalla tuolta katkaisijan takapuolelta. Ja tällä kokonaisuudella me saadaan asennusaikaa hyvinkin lyhyeksi verrattuna siihen perinteiseen tapaan, että toisiooveen kiinnitetään suojarelle ja kaapeloidaan se katkaisijalle ja vaihdetaan mittamuunta, että asennetaan mittamuuntajat. Ja tämä koko paketointi voidaan myös lisätä tähän akustoja tähän, ja suojarelle voidaan päivittää kommunikointivalmiutta ihan tähän niin sanotusti digiaikaan. Koska kun meillä vaihdetaan suojarele ja katkaisija, niin käytännössä me voitaisiin ottaa kaikki samat ominaisuudet, mitä uudet tämän päivän koestot pystyy näissä kunnonvalvontaan liittyvissä asioissa ottamaan käyttöön tai liittymään, liitynnät niihin. Ja valokaarisuojausoptio on myös saatavilla, eli silloin me sinne releen lisäkortti asennetaan ja sitä kautta saadaan se valokaarioptio. Ei tarvita omaa erillistä valokaarisuojalaitetta. Ja se on hyvinkin kustannustehokas ja simppeli ratkaisu. Me voidaan se silmä jo tuolla tehdasvalmisteisessa tässä sovitteessa asentaa silmään ja tehdä tämä koestuskin täysin niin kuin valmiiksi.
jos meillä on kaikki lähtötiedot olemassa, niin me voidaan valmis paketti asentaa niin, että siellä työmaalla, kun mennään ja vaunu on siinä vieressä, niin kenno voidaan tyhjätä käytännössä ja kiskot liitännät tehdä tapauskohtaisesti tarvittavalla tavalla, koska osa näistä on niin vanhoja, että niihin ei löydy valmiita kiskosarjoja, niin ne joudutaan taivuttamaan sitten loput siellä paikan päällä. Mutta muuten tämä on niin kuin hyvin, voisi sanoa jo nopea ja plug-in tyyppinen niin kuin koko paketointi. Ja huomioitava on myös se, että joissain näissä vanhoissa, puhutaan osa Kalle, osa Paavo Katkaisen sovelluksissa, niin niissä on tullut se vastaan, että siellä on kaapelitilassa ei ole paikkoja, mihinkä nämä pyörät sitten saadaan rullattua tai ei ole alustoja, niin meillä on myös saatavana sitten nämä alustat niihin, että voidaan pultata sinne kennon pohjaan kiinni, koska vaunua ei voi jättää kiinnittymään pelkästään kiskoliitosten avulla. Niin oikosulku tapauksessa ne voimat on sen verran suuret, että se voi tulla sieltä käyttäjälle vaaralliseksi tilanteeksi, niin vaunu on saatava lukittua tuonne kennon pohjaan kiinni. Ja näillä alusraudoilla, mikä voidaan toimittaa tämän vaunupaketin yhteydessä, niin niillä se saadaan se turvallisuus varmistettua. Ja mittaus osana tosiaan tuo sensoritekniikka ja suojelijana 6-15 suojelijalle. Näissäkin voidaan tapauskohtaisesti vähän katsoa, onko muita vaihtoehtoja käytettävissä, mutta hyvin pitkälle on päästy näillä peruspaketilla. Toisiokaapelointi, voidaan myös pistokkeet ja kaikki, koko tuonne, mikä riviliittimelle liity tähän eteenpäin, niin se voidaan integroida tähän samaan pakettiin. Että yhdelle lavalle saadaan tämmöinen periaatteessa avaimekäteen toimitus näiden vanhojen vähäöljyjä ensiöiden paketin tilalle, niin se on työmaalla, se on päivän urakka, tämä istutus sinne ja koistuksin, riippuen vähän mitä tarvitaan. On hyvin nopea. Ja sitten siirrytään näihin ulosvedettäviin vanhempiin Strömbergin koeistoon, eli metekoeisto on hyvin yleisesti vieläkin käytössä. Ja metekoeistossa oli jo sitten vähän rakenteessa kubikle- ja metalclad-tyyppi, eli täällä sitä kotelointia on jo huomattavasti enemmän ja on ulosvedettävää ratkaisua, eli se erotusväli saadaan tuolla kennon sisällä katkaisijalla aikaiseksi. Ja näissä samalla tavalla on ollut vähäyljykatkaisijat, nämä samat vähäyljykatkaisijatyypit, mitä näissä kiinteissä on käytössä. Ja tuossa me voidaan seuraavassa kuvassa nähdä sitten, miltä se näyttää, kun tämä uusi katkaisijasovite istuu tämän vanhan sovitteen tilalle. Eli siellä se vie huomattavasti vähemmän tilaa, että siellä ilmanvälit tulee riittämään. Ja katkaisijat me voidaan nähdä, että siinä on nämä sivulukot ja mekaaniset lukitukset aivan vastaava kuin alkuperäisessä. Eli saadaan tällä jo hyvin niin kuin luotettava siinä mielessä, että katkaisija ei voida työntää kiinniasennossa sisään, ja jos sitä yritetään vetää kiinniasennossa ulos, niin mekaaninen laukaisu estää sen, se pudottaa katkaisijan alas. Ja näissä on jo turvallisuustaso huomattavasti parempi kuin näissä vähän vanhemmin sukupolven koistoissa, ja sovitteella päästäänkin hyvinkin korkealle siinä mielessä. Tosiaan ilmanvälit on huomioitu myös samalla tavalla kuin näissä kiinteissäkin. Ja viimeisimpänä näistä Vaasassa rakennetusta Strömbergin koistossa on tosin tämä MH-koisto. Ja tässä on niin kuin lähivuosina tapahtunut aika paljon, eli vaikka valmistus on tuolloin loppunut, niin näitä koeistoja on kuitenkin hyvin paljon käytössä Suomessa ja maailmalla, voimalaitoksissa, teollisuudessa, kiinteistöissä, sähköasemilla. Ja koeistosta voidaan jo siinä mielessä mainita, että koeisto on täyttää, että voisi sanoa, niin kuin uudemman sukupolven standardit. Ei aivan tämän päivän standardien vaatimuksia, mutta hyvin lähellä sitä. Ja koeisto on tosin saatavalla tänne Metaclad-luokitukselle, jossa erillisenä tilana oli sitten katkaisijatila ja johtotila, kiskotila, eli versioita teollisuuskäytös enemmänkin. Ja suurvirtaisena vaihtoehtona löytyy myös. Ja
Koeisto on limited elinkaaren vaiheessa, eli rajoitus elinkaaren vaiheessa lisäkennoja on saatavilla. Niitä toimitetaan ja yksittäisinä kennoina, joskus vähän muutaman kennon sarjana, mutta suurin muutos, mikä tässä on tapahtunut elinkaaren osalta, on tämä katkaisijakomponentti, eli itse tämä HPA-katkaisija on vanhentunut ollut tuossa 2013 vuodesta lähtien. Ja siinä on sellainen tilanne, että SF6-kaasu on sisältävä katkaisija ja siinä on pilarit alkan ikääntymisvaihetta ja varaosasaatavuus on heikentynyt, niin jos siellä alkaa tosin vikaantumista olla häiriöitä, käyttökertoja paljon, niin versus siihen, että me ruvetaan tekemään avaavaa huoltoa näille pilareille ja uusimaan oikein paljon osia, paljon tekemään työtunteja siihen eteen, niin me ruvetaan lähestymään katkaisesovitteen hintatasoa. Ja kyllä mitä katkaisesovitteella me uusinnalla me päästään uuteen katkaisijaan ja vanhalla katkaisijalla me pysytään kuitenkin siinä samassa elinkaaren vaiheessa niin katkaisijan osalta. Eli tässä sovittajalla me päästään niin kokonaan uuteen katkaisijan sukupolveen, jossa tulee kaikki nämä uuden katkaisijan tuki- ja varaosasaatavuus ja meillä elinkaari vaihtuu katkaisijan osalta. MH-katkaisesovitteet on jopa koestettu uuden standardin mukaiseksi. Meillä on ainoana valmistajana tämä koestus tehty ja näissä on esimerkiksi ulkomaankohteissa ollut sellaisia, missä tällaisia sertifikaatteja on ollut tarpeen esittää. Ja lisäksi MH-osalta on tehty kehitystyötä myös meillä on generaattoriversiota, eli generaattorikäyttöön. Generaattorin katkaisijat on saatu sovitettua. Silloin tuo vaunurakennetta joudutaan vähän päivittämään. Ja täällä voidaan käyttää katkaisijoita, missä on niin kuin vähän raskaamman käytös, teollisuuden käytössä esimerkiksi, niin voidaan magneettiohjain päivittää tuonne katkaisijan toimilaitteeksi jousilaitteen tilalle, niin silloin siinä ei ole mekaanisia osia huomattavasti vähemmän, tai magneettitoimilaitteet niitä ei ole lainkaan, että se on hyvin, hyvin niin kuin sopiva sellaisen paikkaan, missä on käyttökertoja päivittää useita kymmeniä, satojakin. Ja näihin tosiaan saa MH-koeistoon näitä eri katkaisijaversioita aina vaan niin kuin voisi sanoa vähän paremmin, että se on jopa kasvanut se määrä erilaisista versioista. Vaikka puhutaan vanhasta koesta, niin tässä on tapahtunut hyvin paljon tuotekehitystä tällä saralla. Ja lisäksi MH-koeistoon meillä on saatavilla vielä valokaarisuojapäivityksiä, mistä sitten tullaan tässä myöhemmissä seminaarissa tarkemmin käsittelemään. Itse olennaisena osana pidän tätä, että monesti tulee eteen, että no meillä nyt on tosin näitä vanhoja laitteita, että mitenkäs me nyt tästä eteenpäin sitten jatketaan, niin meillähän on mahdollista tehdä sellainen elinkaarikatselmus, missä me tavallaan käydään läpi ne, se laitekanta, ne katkaisijat ja suojelijat ja mikä niiden elinkaaren tila on. Ja kun katkaisijasovitetta halutaan tiedustella, niin mitä on ne tiedot, mitä tarvitaan. Ja tuossa on sitten eritelty niistä tyyppikilpitieto on ehkä se ensimmäinen tärkein. Ja valokuvat niistä sovitteista ja kennosta, koeistoista, ne on tässä retrovit-asioista nämä valokuvat aika tärkeitä, varsinkin kun mennään sinne vanhempaan sukupolveen. Ja näiden, miksi me halutaan näitä piirikaavioista lähtien joissain tapauksissa, niin se on se syy, että halutaan varmistaa, että se on mekaanisista ja sähköisistä ominaisuutta vastaava se katkaisesovite kuin se vanha, koska vuosien aikana on tullut revisiopäivityksiä erimoisia näihin koeistojen ja katkaisijan osalta, niin se valokuvasta se nähdään se jäljitettävyys on aika hyvin heti nousee esille, koska siellä voidaan nähdä, että tuossa on käytetty tämän tyyppistä iskoratkaisua tai liitintapaa tai muuta. Että. Mutta tyyppikilvet valokuvasta, niin niillä MH-osalta on erityisen tärkeä, sillä me päästään eteenpäin. Tämä MH on ehkä se helpoin, millä päästään eteenpäin. Ja sitten A-vaunun osalta näissä kiinteissä, niin sieltä olisi sitten hyvä olla valokuvia. Tyyppikilven lisäksi avataan ovi, jos se on mahdollista saada auki, niin siitä valokuvia.
valokuvia varakatkaisijasta, siitä edestä takaa, ja kiskoliitoksesta, ja piirikaaviot tietysti, jos on helposti saatavilla löytyy, niin me saadaan entistä tarkempi siitä niin sanotusti tarjouksesta niiden sovitteiden osalta, että se päästään niin kuin vähemmän arvattavaan summaan, mikä sitten se tulisi se kustannus olemaan uusinnalla. Ja kaikki nämä liityntäkiskoratkaisut ja soviteratkaisut, niin nämä on tosin IEC:n mukaisesti, me huomioidaan nämä suunnittelussa. Ja siellä voidaan tarvita tosin eristystä ja siellä voidaan tarvita jotakin erikoiskiskoliitostapaa ja muuta. Että nämä on kaikki sitten huomioitu siitä uudessa sovitteesta, mutta se on hyvin turvallinen ottaa käyttöön. Ja voidaan jatkaa ojeiston käyttöä ihan niin kuin voisi puhua, että katkaisen soviteereille uusinnan jälkeen, niin siihen jää ne vanhat koeiston kuoret, että ne on vielä näissä vanhoissa koeistossa erityisen puhua raskaat ja luotettavat rakenteet, niin meillä on hyvinkin pitkälle voidaan sitä koeiston elinikää jatkaa, sitten kun nämä kriittiset komponentit saadaan vaihdettua. Tässä nyt on sitten yhteenvetona käyty vielä katkaisen sovitin asioista. Eli merkittävimpiä asioita on turvallisuus ja suorituskyvyn parantuminen. Ja se on huomattavasti edullisempi vaihtoehto koko koeiston uusinnalle ja se on joskus ainoakin vaihtoehto, jos kerran koeistoon ei voida kovin pitkää keskeytystä kerta kaikkiaan, se ei ole mahdollista järjestää, niin me sitten voidaan yksitellen kennoja ja katkaisijoita vaihtaa. Ja tässäkin kuvassa niin näkyy, että on jouduttu räätälöimään toi kyseinen, tuossa näkyy, että ei taida olla edes APP-alkuperäinen koeisto, että on jouduttu niin kuin räätälöimään tuo rakennetta jonkun verran, että on saatu niin kuin se uusi sovite vastaamaan sitä vanhan katkaisijasovitteen niin kuin mekaanista rakennetta. Ja näissä on tosin täysin varaosa- ja huoltotuki. Ja aina tosin lähtökohtaisesti koeistopuolelle meidän ei tarvitse tehdä muutoksia. Ja jos on tarvetta, niin investointi näissä katkaisijasovitin asioissa, niin se voidaan jakaa useammalle vuodelle. Ja, tai yhden vuoden aikana, että pikkuhiljaa me päivitetään sitä koeistua sieltä päästä, missä on ehkä siellä on ollut enemmän käyttökertoja ja vanhemmista vikaantumista, niin sieltä päästä lähettää niin kuin liikkeelle ja hetken päästään sitten meillä on uusi täysin SF6-vapaa tai vähän yli vapaa koeisto, tyhjä tekniikalla olevat katkaisijat niissä, niin me päästään näistä SF6-raportoinnista ja öljyn riskeistä eroon. Ja tosiaan näissä koeistoissa niin voidaan varmistaa uusilla päivityksillä niin digiajan valmius. Eli puhutaan siitä, että jos me releuusin kanssa tehdään, niin meillä on tosin käytössä nämä kaikki uudet kommunikointiväylät, valavonnat, valokaarisuojaukset, häiriötallenneet käytettävissä sitten. Eli itse näkisin vähän siihen tapaan, että ne koeiston kuoret ei sitä digitalisaatiota tee, vaan nämä kriittiset komponentit, niillä se voidaan saada aikaiseksi hyvinkin herkästi. Ja helposti, voisi sanoa näin. Ja lisäksi näiden valmistuksen puolesta, niin meiltähän on katkaisijahuoltopalvelu, eli huollot me tehdään käytännössä siellä asiakkaan tiloissa. Ja sitten kun jos on vikaantumista katkaisijoissa, niin me sitten lähetetään meidän tuonne kenttähuoltopisteeseen, missä vielä katkaisijakorjaus pisteessä, niin me voidaan tehdä sitten nämä isommat korjaustoimenpiteet ja meillä on tukipalvelut sitten, millä yksi on näistä tämä elinkaariselvitys, mistä tuosta oli puhetta, että siitä päästään niin kuin päivittämään siellä asiakkaan laitekanta ja tuotetaan sitä analyysiä, että nähdään, että missä tilassa ne kyseisen koeisto, sen releet, suojareleet, katkaisijat, että missä elinkaarin vaiheessa ja mitkä olisi ne suositellut toimenpiteet. Että tässä nyt on
vaikka tällä ojesto-osalla, niin osa katkaisijoista on ihan hyvässä kunnossa, ne on huollettu ajallaan, niissä on vähän käyttökertoja, ne ei vielä kaipaa ehkä muuta, mutta toisella puolella sitten oli kriittinen, isommat kuormat, paljon käyttökertoja, niin siellä sitten voidaan suositella, että olisiko se uusinta se, mistä lähdettäisiin liikkeelle siellä päästä. Ja samalla tavalla sitten myös suojelleen osalta, että joskus on se nähty järkeväksi myös, että kun sinne varsinkin, jos se on hankalassa paikassa vähän se kohore, niin olisi sitten tehtäisiin kerralla se paketointina katkaisija ja suojelle uusintaa, niin kun sinne työmaalle mennään, niin sitten me saadaan sinne samalla tehtyä se ja poistettua se koko asema. Ja myös lisäpalveluna on tullut ihan sellainen esille, että näissä, mikä on harvinaisempia, erikoisimpia ojestorakenteista, ja siellä on katkaisija tai vaikka Sprecherin versiota esimerkiksi tai jonkun muun valmistajan, niin me voidaan laserin avulla tehdä muuta niin sanottu mittauskäänty, jolla me pystytään varmistamaan, että se meidän ajattelema katkaisija sovite, mikä sinne tulisi, että se myös sinne oikeasti mekaanisesti saadaan järkevästi IEC:n ilmanvälien mukaan sinne sopimaan ja lukitukset saadaan toimimaan ja saadaan sähköisesti ominaisuudet vastaamaan sitä alkuperäistä käyttötarkoitusta. Eli me ollaan valmiudessa, meillä on kohteita, käyntejä työmaalla, missä me pystytään tämä varmistus tekemään. Siellä myös haasteita voi olla tällaisissa 24 kilovoltilla pitkittäisissä, ja siirrytään kentässä toiseen pitkittäisiä tai ylösnousuja, niin näiden osalta myös, että joudutaan tehdä tämmöisiä päivityksiä, mutta aina niistä on selvitty. Ja sähkösuunnittelua me, varsinkin kojestojen osalta, niin me ajatellaan, että riviliittymällä sähkösuunnittelu sisältyy aina. Eli se olisi se lähtökohta, koska silloin se on meidän omissa käsissä, me tiedetään sitten, että kuinka me se ratkaisu tehdään, mutta totta kai, jos asiakas haluaa itse osallistua siihen, niin sehän on ihan sovittavissa oleva asia. Ja poistusasiat sen jälkeen, kun me on saatu kaikki asennukset tehtyä, niin jos asiakas haluaa, niin on mahdollista, että me tehdään sitten se avaimet käteen. Loppukoistukset kaikki signaalin testaukseen saakka. Se on kaikki SCADA-järjestelmiin ylös asti, että silloin voidaan puhua tämmöistä avaamme käteen toimituksesta. Ja generaattorikatkaisijat näissä vesivoimalaitoskäytöissä, niin me voidaan tehdä sitten, me saadaan muuntajan genun tiedot, verkon tiedot, niin me voidaan suorittaa generaattorikatkaisijalle laskenta, että me löydetään sellainen varmasti luotettava katkaisija siihen, että pahimmassa oikeuslukutapauksessa, että se kestää sitten siinä kyseisessä kohteessa. Ja uusimpana meillä on sitten tullut niin sanottuja MEC, puhutaan MEC-kennoista, vähän perustuu näistä nuoruuden mekanosarjoista tutulle termille, että se on sitä joustavuutta saatu näillä rakenteilla, eli meillä on tämmöisiä kennorakenteita tuossa kuvassa, voidaan nähdä kaksi erityyppistä kennorakennetta, eli niihin voidaan integroida katkaisijoita, niihin voidaan katkaisija ja erotinta, pelkkiä erottimia, hyvin monipuolisia kaapeliliityntöjä sivulta, ylhäältä, takaa, ihan tarpeen mukaan, että ne on hyvin joustavia, räätälöitäviä rakenteita. Ja näitä kennoja voidaan myös hyväksi käyttää silloin, kun me halutaan jatkaa jotakin vanhaa olemassa olevaa koeistua, niin me pystytään sitten tekemään näihin ne liitynnät joko kiskosillan kautta tai läpivieltien avulla, niin saada sitten niitä jatkoja aikaiseksi, koska kaikkiin näihin vanhempiin metasarjan koeistoihin ei ole enää järkevää niitä alkuperäisiä kennoja ruveta rakentamaan, koska niiden volumet on niin kuitenkin pienet. Ja näitä hyväksi käyttää, niin me pystytään sitten monen muut erikoiskäytöt myös saamaan samalla koeistorakenteita hyväksi käyttää. Ja sitten kun se työmaa on sieltä tehty ja asiakkaalle on uudet laitteet vaihdettu sinne, niin mitäs näille vanhoille sitten tehdään? Sieltähän jää sitten öljykatkaisijoita, kaasukatkaisijoita, niin me voidaan ottaa ne vastaan. Meillä on täyskierrätyspalvelu, eli siellä sitten eristeet, hartsit, kaasut, öljyt otetaan talteen ja tehdään määräysten mukaiset
kierrätysjärjestelmät niiden osalta, että se on sitten myös lisänä, että se tehdään niin kuin loppuun asti sitten se koko paketti. Ja tuossa lopuksi sitten nähdään mun omat yhteistiedot. Ja muuhun voi ottaa näissä sitten asioissa yhteyttä, niin sitten voin koordinoida sitä, jos en itse heti pysty siihen asiaan auttamaan, mikä olisi, niin meiltä löytyy sitten ympäri Suomia myyntivoimaa, joka pystyy sitten tulla välittömästi nopeastikin paikan päälle katsomaan, että mitä olisi tehtävissä. Kiitoksia.